Tässä videolla Ratapemari tulee saamaan sisälle maalit pintaan, ei vielä ulkopintaan. Jossain välissä tullaan kyllä maalaamaan koko autokin, mutta tämä on ihan hyvä kokeilu tässä vaiheessa nähdä, että voiko tämmöistä autoa maalata tämmöisessä kellaritallissa ja miten tästä saadaan maalauskammio aikaiseksi. Vähän etukäteen huoletti se, että tuleeko tämä paikka olemaan täynnä maaalisumua, riittääkö ilmanvaihto, haiseeko naapurustossa toi maali vähän liikaa, mutta sen osoittautui vähän turhaksi huoleksi, eli kaikki sujuu ihan ok. Jotain pieniä juttuja tekisin ehkä kuitenkin toisella tapaa ensi kerralla, siitä tuossa videon lopussa vähän tiivistelmää. Aletaan laittaa paikkoja maalauskuntoon. Maalaus on esteenä nyt kaikille vähän tässä. Mä voin alkaa sähköjä tekemään enkä mitään muutakaan, eli tonne saa jotain väripintaa. Sitten tulikin jo paketti Sturen autoväriltä Kokkolasta, eli täytyy tukea tietysti sen seudun yritystoimintaa, kun itsekin on sieltä kotoisin. Muutenkin aika edullisia näytti olevan toi, eli nettiväri.fi maalit ja maski tarvitaan maalaukseen, jokinlainen haalarikin, liinoja millä saadaan puhistettua pinnat. Tilasin myös tämmösen, ei nyt montaa kymppiä maksanut, mulla kyllä ruisku oli jo, mutta siinä oli aivan liian iso suutin, eli se on joku pohjaväreille tarkoitettu ruisku, niin ajattelin, että ei tää iso investointi olisi ja ihan mukava olisi yrittää tehdä kunnollista jälkeä. Tässä muuta siellä on, en tiedä kuinka pakollinen on, mutta tää letkupainomittari tossa ja kaikenlaista purkkia. Siellä on maalit, eli tää on nyt 2-komponenttista akryyliä, ohennetta, kovetinta. Ja sitten mukana siinä oli sitten suojamuoveja ja peitepapereita. Sitten kaikki mahdolliset valot, mitä mulla on kaivettu. Eli viritetään tuosta loisteputket ja työvalot ja sitä ei tässä hommassa ole liikaa. Saa nähdä riittää, kun mulla on se ilmanvaihto täällä kovin hyvin. Eli ajatus on, että mä pidän ovea auki ja ikkunoita myös. Ja sitten se ilma jotenkin tässä sitten liikkuisi. Toivotaan, että on vähän edes tuulinen päivä, niin varmaan se ilma sitten vaihtuisi. En ehkä haluaisi tätä ovea avata, koska sitten me joudun sen myös ulkopuolelta suojaamaan. Se maalipöly nimittäin kyllä väkisinkin menee sitten sinne ulkopintaankin, kun se nousee toi liukuvi tosta noin. Elikkä peitetään myös lattiat tietysti paperilla, muuten nekin on sitten mustat. Niin jo väriksi tulee nyt sitten valikoitumatta musta. Kaikenlaista tässä mietin, että tekisikö jotain hienompiakin värejä tänne, mutta ei sillä oikeastaan nyt ole väliä, ne voi myöhemminkin tehdä, jos keksii jotakin hienompaa tuohon, mutta nyt se tulee mattamustaksi ja mielenkiintoinen hanke. Tolla peitetään lattiat, ettei lattiat ole sitten mustia myös. Kaikkea tätä romua mun on turha ihan kaikkea täältä yrittääkään saada pois. Sillä ei ole mitään merkitystä tossa, että jääkö sinne ihan vähän pölyä tai jotain muuta siihen pintaan. Ei se pinnanlaatuun vaikuta enemmänkin vaan, että yritetään suojata paikat siltä maalipölyltä.
Piti ratkaista tässä, että siivoanko mä enää romut tästä pois vai vedänkö ton hupun vaan siihen päälle, niin totta kai tää aina siivoamisen voittaa. Tää on kätevä tää tämmönen Mirkan suojamuovi. Sitä tarvitsee tähän seinään teipata millään tavalla sen kun heittää vaan seinään ja se pysyy tosi itsestään. Taidan vetää sen ja se riittää aivan hyvin tästä kaiken ton romun päälle, niin ehkä tuohon lattialle keskelle mä laitan siihen pahvia. Nostetaan tästä vähän tallin lämpö ja tulevaa maalausta ajatellen. Tässä kestää ainakin vuorokauden verran, että tämä vaikuttaa. Nämä 3 on tallin lattialämmityspiirejä ja niissä ei ole noita magneettiventtiileitä kytkettynä. Eli muistaakseni tämä piiri on ainoa, joka on auki, kun täällä muuten on niin lämmin. Eli sekin on vaan ollut, paljonko se on ollut auki. Eli 2 kierrosta ja vartti. Eli toi on 1,2. Tämä voitaisiin vaikka avata melko lailla kokonaan. Toi ei näytä vielä mitään, mutta kaipa siellä virtaus lähtee. Eiköhän noilla nyt muutama asteen saa tallilämpöä nousemaan. Täällä on ollut kyllä ihan hyvä. Tuommoinen 21. Se saisi olla reilusti yli ton 20. Se 20 on minimi. Ja kun me joudutaan pitämään tallin ovia maalauksen aikana auki, niin olisi hyvä saada reippaasti nostettua. Maalauskammio alkaa olemaan tässä valmis. Ihan todella nopea on toi tommosen Mirka muovin laittaminen. Se onnistui kyllä hyvin. Valaistus on varmaan aika lailla riittävä. Huomenna on tulossa, mä aamulla aloitan maalaamisen, niin on tulossa tuulinen päivä. Ajatus on pitää toi ovi auki ja nämä ikkunat. Katsotaan kuin siinä käy. Nyt kun mä vähän rautin jo tuossa oveen, niin voi olla, että pahin pelko, että nämä kaikki muovit lentää täältä sitten pois. Mutta no muuten tässä olisi kaikki valmiina. Rojut jo valmiina, mitä tässä tulee tarvimaan ja ei tarvitsisi muuta kuin sekoitella maalit ja lyödä ruiskuun ja alkaa vetämään. Toivotaan, että toi riittää. Tässä pitäisi tulla yhteensä 1,5 litraa maalia, kun pannaan kovetteet ja ohentimet sekaan. En tiedä. Ainakin se neliömäärällisesti pitää riittää, ellei me tossa ihan tuhlata sitä.
saanut tuossa nyt muutaman tunnin jämähtää toi maali. Ja ei ollut ihan helppo juttu. Tämmöistä putkea aika vaikea maalata kyllä, koska aina tuntuu jäävän joku puoli, jossa on vähän vähemmän maalia. Ja mulla meni varmaan 3 tuntia tässä pyöriessä. Ja yksi isoimpia ongelmia oli se, että tuosta kompurasta tuli ihan jäätävä määrä vettä, vaikka mulla on tämmönen joku piltemä halpa vedenerotin tässä ja sekin keräsi monta kertaa, mä tyhjäsin sen, mutta silti sitten läpi tuli vettä reippaasti. Sinänsä näyttää, ettei se tähän lopputulokseen ihan hirveästi sitä vaikuttanut. Tässä nyt ei pinnanlaadullakaan ole mitään ihan hirvittäviä kovia kriteerejä. Aika paljon mulla tuli tietenkin näitä valumia, mikä ei sinänsä sekään kyllä haittaa ollenkaan. Mutta maali on kyllä hyvä. Sanoisin, että hyvälaatuinen maali. Se on tommonen joku PPG, ihan oikea automaali. Hyvältä se nyt näyttää, eli jos ton pinnan olisi ihan ammattivasti vetänyt, niin taas kyllä ihan todella hieno. Ja sanoisin, että ihan onnistunut lopputulos. Vaikuttaa siis hyvältä. Ja tästä vielä lopputulos, kun suojamuovit on poistettu. Niin, mitä kannattaisi kehittää tässä seuraavaa kertaa ajatellen? Ehkä suurin ongelma tässä mun maalauksessa oli tietenkin se, että mulla oli täysin alimittainen kompressori. Mulla on tommonen perus raksakompura, olisiko se 1,5 heppanen. Se ei riitä alkuunkaan tuohon maalaamiseen, eli pystyy vetämään alle 10 sekuntia ehkä kerrallaan ja sen jälkeen se minuutin odottelu, että säiliö on taas täynnä. Ja sitten kun se 2-3 tuntia pauhaa tuollainen pieni kompressori, niin se ilma on todella kuumaa. Se käy tosi kuumana ja kun se on kuumaa, niin se kaikki kosteus tulee höyrynä läpi tuolta letkuista ja tuommoiset halpis vedenerottimet. Ja mä uskon, että jopa kalliimmatkaan vedenerottimet ei välttämättä pysty sitä höyryä erottaa ja sitä vettä siitä pois. Ja se tarkoitti sitä, että ihan ruiskusta aivan pisaroina roiskusta vettä välillä. Se oli ehkä ongelma tuossa, varsinkin olisi näkynyt, jos olisi tehty pintapeltejä, jotain, jossa on vähän kovemmat pinnanlaatuvaatimukset. Tässä tapauksessa lopputulos oli ihan riittävän hyvä, oikeastaan sitä veden tuloa ei tavallaan siinä pinnanjäljistolla näe mitenkään, eli siitäkin selvittiin. Toinen juttu voisi olla tietenkin se, että ruiskua kannattaisi ehkä vähän testailla ja opetella paremmin säätämään etukäteen. Mä katsoin vaan pari tubepätkää siitä, miten ruisku säädetään ja siihen ehkä kuluu sitä aikaa, että mä tuossa kääntelin ruuveja ja koitin hakea semmoista optimaalista sumua siihen. Maski oli todella hyvä. Sieltä oikeastaan maskin takaa edes pystynyt haistamaan maalia ja näitä liuottimia oikein niin kuin laisinkaan. Se toimi ihan todella hyvin. Ja sitten loppuvaiheessa, kun sitä maskia vähän raotin ja olin lähdössä tästä pois, niin huomasin, että täällä oli todella kova kyllä semmoinen käry, että siinä ei varmasti pystyisi viettämään aikaa kovin pitkään semmoisessa hajussa. Eli kunnollinen maski kannattaa ehdottomasti olla. Mutta kokonaisuutena hyvä kokemus. Mä oon kerran aiemmin joskus autoa maalannut ja tää oli nyt tavallaan toka kerta. Nyt ei tehty pintaa, mutta ihan varmasti tuun tässä tallissa maalaamaan myös jossain vaiheessa koko auton päältä päin. Väristä ei vielä ole tietoa ja oikeastaan sen takia tuo mattamustakin tuonne valikoitu, kun tuollainen musta sopii sitten yhteen vähän minkä tahansa muun värin kanssa. Tästä videosta tuli ehkä vähän lyhyempi kuin muista videoista, mutta tää on hyvä lopettaa tähän ja jatkaa ensi kerralla seuraavilla aiheilla.